Always sneaking on, always sneaking on, always sneaking on my butters. On my chicken, my attas. Täällä on yksi esynkronti. No ei emmekään kyllä lähtenyt, pitää nää pilvitiedot inuttaa. En mä oo vielä mennyt. Nyt se lähtee vasta inuttamaan sinne. Sama kuin minä puhuisin ihan päpyllyä. Mistä vanhan puheesta kuuluu mitte? Ei niinku sun Valtteri. Sä pävetin roadkillillä, pävetin hyppäsi jätistä ja ajoin sen liiri. Sitten tiputin vielä toisen. Kuuletko? Kuulen. Ne tulee sun seuraavalle videolle. Ok, ite lähden tältä serulta. No miksi sä nyt leikistä suutu, jos mä yhdesti aamusta? Ei se nyt leikkiä, kun mä kuulen koko ajan. Halpoja ei ihan älyttömän hyviä, mutta siis oikeesti halpoja tuulettimia löytyy. Mulla on markkinoilta semmonen teollisuustuuletinvalmistaja kuin Jade-luun. Niinku sunkin tämänhetkistä virran lähteestä luultavasti löytyy sisältä semmosia mölypakkauksia. No mitä se tähän mahtuu, katsotaan. Kato 140 mm. Hei, muuten Frozen, onko mahdollista, että katsotaan nyt vähän halvempaa virranlähettä tähän pakettiin, mutta niinku saa olla vaikka vähän niin halvempi ja sama hintainen, mutta niinku vähän pienempi wattinen, vaikka esim. Niinku Jesselläkin on 450 wattia ja se maksaa saman verran kuin tämä. Niin, mä vaan mietin sen, vaihdoin siihen. 450 plus 80. Ai mitä? Se on 450 plus 80. Niin se piikki on 80. Peak power. Se on vähän eri asia. Okei, täällä Silverstonella olisi 500 wattia, niin se olisi 10 euroa about halvempi. Onko se hyvä? No Silverstone on hyvä. Pärjääkö sille? Pärjää. No mä niin. Vaan menin sen 600 wattia, että se ei niinku ikinä olisi hirveän kova äänen. Onko se 500 wattia niin kovempi ääninen? Ei. Se on vaan, että niinku, jos se käyttö ylittää 400 wattia, niin siis se rupee tuuletin jo pyöriä aika nopeasti. No mä luulen, että ei varmaan jos Skype ja Battlefieldin pyörii, niin ei se varmaan hirveästi ylity. Battlefieldissä vaan. Miten monta ledia tuuletin sä haluut siihen? No ei tarvii, niinku, kun sinne nyt tulee niinku mukana jo yksi tohon ehdolle. 10 minuuttia haastelu itekseni teille. Jessellekin puhuin tosta kotaarista ja mikki oli mutella. Niin sitä, että milloin mä se deitsettää kohta? En. Nyt tätä. Minä haluan tuota F3-vitoista, minä vähän tiimiä. Älä moi. Ukkis vaattaa tiimiin. RU on nyt. Ite käyn Daisissä. Katsomassa onko mopo pöllytty. Kottaan. Jessä flankkeri. Minä pöllin niiltä USM-baseista ettei ottaa. Kuulitko? Lennät sen niitten perässä siellä. Ei vaan ne lentää minuun kaksi hettiä. Kyllä mä näen. Täällä on Jack Daniel. Mä oon tuon ystävistä on. Katsotti sitten, että Jack on hankannut koko päivän vaan tietokoneella. Hyvä niin kuin me. No niin, ihan niin kuin me. Daisy on hankannut koko päivän. Eikö se ollut silloin, kun me oltiin täällä? Kyllä. Kukakohan täällä on admin? Olispa iäkkä Daniel. Chuck Daniel. Sinähän lukkii kyllä admin siinä perässä vissiin. Hyvä, mun perässä oli kaksi, ettei tapoi molemmat. Kut ja tappaa heti kun kuikkaat. Ihan turhaa on täällä pelaaminen, ihan turhaa. En voi spawnata minnekään. Kun tuo kaikki lentelette. Lentäjä. No? Niistä tuu mun jälleen kattomaan kotariin. Mä lähden. Mitä niistä kaikista tässä on? Kuopio. Se on muuten ihan siisti, mutta se ihan voi. Kuka sai jeti? Minä? Niin tietysti. Miten vartin kyttäsi eikä tule heti kun minä spawnan, niin se tulee. Se on ollut siinä voi ruvetaanpa poistamaan Battlefieldia konnelta. Ja vitun, mitä vittua? Joo. Se on ollut siinä, nyt poistetaan minun
Battlefieldin accountti. Mitä sä ton mitään? No, juoksen tuonne. Etkä juoksi. Ennen kuin mä pysähdyin. Eiks? Siitä lähti yhdellä puolella. Katoin kännykkää. Vähän helpompi. Se tunne itellä näyttö pimeenee. Tapahtui virhe. Mulla nyt tulee tämä. Nyt ei toimi mihinkään. Siis tämä kone on ihan pa... Tullus jeppi. Että onko sillä joystickin aina, jos sinä päivällä alkaa avata se jostain lokerosta aina? Ei, kun tässä pöydällä näppää sitä vieressä. Kukakohan siellä olisi? Tapassa. Kukakohan on maalissa? Adan. Mä tapaan tuon helikopterin, kun mä... Tämän. Oh, näkee mii. Ei vittu. Vähän mylly, siihen vaan slugi ja foray grippi ja rektot. Slugi on huono, freki on paras. No jep. Ootko te kahtanut sen Ben & Jerry? En. Ai mikä usasi? Ben & Jerry, siis tämä, tai joku tämmönen, tämän minne, haiku Hank & Jerry, joku tämmönen, niin... Tätä usasi. Hyvä, tällä, että check this out, samasta usasi ampuvan tyhjä tulla. Tappo. Lentokone tulee, ampuvan ampuu lentokone. Paska, tää usasi. Ai, this is amazing. I can control day and night. Enpä kyllä tiedä tuosta, ampuu auringon alas, saata. Penalti. Niin nyt on varma maali sukeba. Gagret. Mä haluan tuon saksalaisen ampumaan. Schlaffler. Schlafferlee. Kögele, kögele, kögele. No! Mitä? Sitten on hyvä, kun taas tuli uudet championit tähän peliin. Miten me pelaamaan kohta Eastille? Eikö tuu oikeesti Westille? Sä oot 2 levuna, sun pitää 1 peli pelata, niin sä oot 3 levuna ja sä oot Garenin. Siinä ajassa minä saan Cho'Gath ja mä päästän taas duomaan tänne. Mikä on pirun mukaan. Koska siis Cho'Gath on minun lempihahmo, tässä pelissä on ihan mahtava. Muistatko sukka vielä Eastillä meidän 1v1? Ei vielä. Minä mätkin vaan limmaa saa. Ei. Onneksi meidän tiimissä on tällä hetkellä Evelyn, mikä on mahtava, ukko Nunu, mikä on kyrsä, Ashe, mikä on supu, ja Vi, mikä on tällä hetkellä pelin ykkösukko. Armiksenkö 3v3 on parempi? No. Pääsee nopeammin peliä, ei tarvi odotella ne kaikki. Totta. Ja siinä voit yksinkin tehdä jotain. Kun sä tässä 5v5, jos sulla tulee 5 vihua päälle, niin sä oot ihan... Oot kyllä aina. Ota Cho'Gathin jossain, niin sä pärjät jopa 3 vihulle 1. Onko eventtejä tällä vielä? On. Oot sä pelissä enää tässä pelissä? No en. Miks? Ihan hirveä. Mit paljon sä staat? Oot sä vieläkin siellä tunnelissa? Kyllä, arvo paljon staat sitä. No. 26-1. Niin, kato tuota mä tarkoitan, kun sinne tunnelin pääsee, niin se on elämä poikkein niiltä, jotka ei sinne pääse. Niin, ja vielä supportilla. Pipoidille löyt ja tummuta. Pipoidille holograpiksaitilla tai jollakin jo. Tää on vielä joku zoomaavat saitte, mutta ei haittaa. Kun mä pöllin tämän meidän tiimiläiset. Tapoit se omaa tiimiläisiä. Kyllä, koska mä halusin tänne, koska mä tiedän, niin, että niin, no kato, se halus kato sen, niin. Sodassakin toimii tuo perus. Samaa periaate, mä kaverilla vähän parempi pyssy. Jason, I like your gun. I kill you. Miks kukkaan enää tulee tänne? Hei, El Saravilla on joku video. Eppe. Sama kuin kysyisiks, miks kukkaa ei kävele tosta jyrkentäjältä alas? Nyt haluan nähdä El Saravin livenä. En livenä, mutta tälleen niinku... El Saravi! Tiedätkö, mitä on lolissa vituttavinta? Se kun täällä on tämmönen hiekansyöjä Rene Sympatik 39, jolla lattaa tätä peliä 12 minuuttia saa. Sen takia 3v3 on parempi. Totta. Ei tarvi odotella niitä ählyjä.
Mutta 5v5 on kaikki turnaukset järjestettä. Jos te kuullut miten Valle huuti tuolla. Mitä se huuti? Se pelaa Spenaan kanssa. Joo, voin, mä uskon. Sitten pelas tuo on minkä sasta heikulma, en mä pelaa koskaan ketään vastaan. Eikö se enää, eikö se oo hyvä? Se hävisi molemmat. Ei hävii nyt. Arvatkaa mitä. Mä olin just ryhtyyttämässä snipua, ne ei loppu panokset. En vielä kyllä kuole. No ei nyt kuole. No niin, se on siinä. Mä lähden.